The industry of digital games is growing fast. The game Angry Birds, created by the Finnish company Rovio Entertainment, has been downloaded more than a billion times globally. This is us. We are filmmakers from a small Finnish industrial town called Kotka. We wanted to make a film about the game industry in our hometown. We made some research of the game firms in our region. The business looked like a lot of fun and seemed to be very profitable. But then we realized, why make a film of others having fun and making a lot of money? So, we decided to establish a game company of our own and develop a game. Et onhan tässä niinku, onhan tässä mahku tehdä rahaa. This sounded good. To learn more about games and the business around it, we traveled to international game events. In Germany, we got a chance to pitch our game idea to game industry professionals. And the name is Pilluralli. And the idea is that... What, Riley? A Pilluralli. Pilluralli. The English name might be Pussy Hunching or something like that. And the idea is that, you are cruising with your car on the street and you try to have as good as possible curl to your car. I think it's a bad idea. Bad idea! You have no idea. We realized we needed help from someone who has succeeded in the business. For that, there was only one place to go. One of the key figures behind Angry Birds, Peter Westerbakka from Rovio Entertainment, agreed to help us. Se ei välttämättä aina riitä, että tekee asioita paremmin. Pitää myös tehdä ne eri tavalla kuin kaikki muut. No, mun on pakko kysyä nyt vielä siitä, että, että kun meillähän sitä rahaa tällä hetkellä on nolla euroa. Mäkin tuli samaa mieltä. Joo, että, mistä sä lähtisit etsimään meidän tapauksessani rahoitusta? Friends and family ja näin ja sitten henkilöitä, jotka on oikeasti kiinnostuneita siitä, miten teette. We desperately needed funding for our game and decided to pitch our plans to a possible investor. Mitä me tarvitaan, niin me tarvitaan meidän ekan pelin rahoitus ulkopuolisen rahoitus. Jos miettii, että teillä on yritys, millä ei ole mitään liikevaihtoa, ei mitään tuottoa, ei mitään näyttöjä, mutta teillä on idea. Mitä konkreettista teillä on? Onko teillä mitään muuta? No meillä on maailman kovin jätkä mentorina, joka antaa vinkkejä. Siis teidän kilpailija? Joo. Teidän vahvuus on nyt tämän 500 000 yrityksen kanssa se, että teillä on kilpailija toisesta pelifirmasta, joka neuvoo teitä. Oikeesti. Uhuh. Kyllä mä oon kaikenlaisissa palavereissa istunut, mutta tää on ihan paras. Oho.